Nyt me pelataan random pelejä. Tai siis ei ihan vielä, mutta tää video, tähän ei tarvitse yhtään tykkäystä, mutta tää on sitä varten, että me tehdään video siitä, että te pistätte tähän videon kommentteihin ja siinä voi kestää hetken. Me pelataan sen aikaa jotain muuta peliä. Jotain baby. Niin sillä aikaa te saatte päättää, että mitä pelejä. Kaikki pleikkapelit täältä Storesta, kaikki täytyy olla ilmaisia. Ja meillä on Gambist-peli ja Fortnite-peli. Me pelataan niitä kahta ainakin. Vaikka niitä ei pistetä kommentteihin, mutta pistäkää kommentteihin Storesta jotain pelejä, mutta ne täytyy olla ilmaisia. Ne täytyvät olla ilmaisia. Jos ei ole ilmaisia, niin me ei pelata sitä peliä, mikä on pistänyt mitäkin. Joka oiskin hyvä peli. Mä tykkään kaikista, mitkä maksaakin, mutta mä en voi, koska tuskin mulla se on paljon rahaa. Pelataan Tinderiä. Tinderiä. Mä ottaisin pois tässä. Voidaan ehkä pelata Tinderiä. Mä katsot paljon mulla on massia. No niin, siellä näkyy se mun kauhea porsas. Onko mun porsas näkyy? Se on siellä enää. Tuli. Missä ne näkyy? Niin vittu. No niin mä menen ilmaispelit. Jos olisi VR-peli meillä, niin muuten kyllä voitais. No niin. Mä käyn katsoa, että onko täällä, paljonko meillä on rahaa. Vaikka... Katsotaan vaikka Sims 4. Onko se vielä se video käynnissä? Ei jumala, pistä se pois. No niin, hei, älä vielä. Eli Istia ja Fortnitea me ainakin pelataan. Ja ehkä Simsiäkin, koska se on ilmainen. Kokonainen, koko peli. Simulaatio. Me pelataan Gambistia, Fortnite ja Simsia, ainakin niitä. Mutta pistäkää kommentteihin mitä muuta. Joo. Pois. Pois.